niin, terve kaikille taas kerran ja nyt me aletaan pelaamaan Amnesia. The Dark Descent. Tää on tämmönen kauhupeli. Olette varmaan nähnyt muitakin videoita tästä Amnesiasta, jos olette innokkaita katsojia. Joo. No niin. Ai, tässä alussa tulee taas joku video. No niin. Harmi kun ei voi kelata. Ai, nyt mun hakata. Oi. No niin, nyt sitä kuvaillaan näkymä. No niin, nousepa pystyyn, poika. No niin, tässä me ollaan. Onko jiistä? Me ei oo mitään. No, ei mitään. Ja jos saat vielä Tinderboxia, niin ei voi sytyttää mitään. Tämmönen hieno vaasi. No, sori. Ja nyt ritaarit ja sen sellaista. Löytyykö täältä mistään mitään? No nyt mennään vittu vähän. Mitä tapaa? Ei. Missä? No joku vuodon. Musta on tehty joku vuodon kavari. Kokeillaan tätä ovea. Kokeillaan. Ihan sama. Tyhmä ovi. Kaappi löytyi. Ja sieltä löytyi Tinderbox. Kävästään täällä, jos täältä löytyy. Noin Tinderboxia. Jallunkossu ja kaljaa. Joo, ei ollut muuta. Että tätä taloa on näin vielä. Vai olenko mä vinossa? Tinderboxia. Luuta. Penis. Hello. Taas häirittäripäitä saa heitellä. En mä kyllä ihan vielä. Mä jätän sen myöhemmäksi, jos sytytä. Ei tuhlata Tinderboxia. Ei. Ota. Hei. Nyt kun mä tekee kepposen. Joo.
Ei se näistä. Halloo, ilta halloo. Ei ketään taaskaan. Taas tämmönen luutu. Jatketaan. Pois sieltä. Toinen aiku, en muista monesko kappale. Ei, tuollakin on vielä ovi. Mitä mä laitan se kiinni? Täällä on sentään valossa. Mitä helvettiä? Ai joo, taas tuli toi tuulenpuuska. Viu. Joo, mut nyt tuli tää Old Archives, joten mä voisin nyt lopettaa tähän, koska mulle on ostettu Bandicam ja en tiedä kuinka kauan on kuvannut. Mut mä jatkan sitten ehkäpä seuraavalla kerralla, joten moro. Ei kun mä veen teidät vielä tuohon. Okei, nyt mä lopetan. Morjesta.